Eksoottinen Thaimaa on vastakohtien maa. Bangkok on ehkä maailman kuumin kaupunki, mutta varmasti myös saastunein. Ja siellä on äärettömästä köyhyydestä ylettömään rikkauteen ihmisiä. Bangkokin voi sanoa, että sietämätön kuumuus alkaa kyllä muutaman päivän päästä tuntua ja kasvihuoneessa oleminen ei kovin pitkästi miellytä enää ihmistä, kun on tottunut kuitenkin olemaan näillä pohjoisella leveysasteilla. Liikenne Bangkokissa on melko hurja, oli sitten yö tai päivä. Mutta Bangkokissa on paljon nähtävää. Siellä on myös kuninkaan palatsit ja siihen liittyvät temppelit nähtävyyksineen. Kuninkaan temppelissä Bangkokissa on paljon nähtävää ja koettavaa. Ja myöskin Bangkok kaupunkina on tämmönen suurkaupunkimainen, tai sanotaan näin, onhan siellä sentään 12 miljoonaa asukasta. Ajuttaja on taas vanha pääkaupunki. Thaimaassa on ollut peräti 4 pääkaupunkia ja Bangkok on siis 4. Ajuttaen vanhan pääkaupungin rauniolla tässä ollaan ja tässä on temppeli samassa paikassa. Suuri Buddhan patsas tuo matkailijoita ympäri maailmaa, erityisesti Aasian maista. Rahapuu. Kesäpalatsi. Kuninkaan kesäpalatsi, jossa kuninkaan on hyvä viettää kesiänsä, mitä eri on niillä sitten talveen nähden onkaan. Kotiseutumuseo. Siellä voi tutustua kansanomaiseen kutomiseen ja kaikkeen siihen ympäristöön, mitä nyt tämmöisessä museossa sattuu olemaan. Jokiristeily takaisin Bangkokiin antaa mielikuvan siitä, mitä tällä joen varrella, Chao Phraya suuren joen varrella on. Ja Buddhalle kiitos siitä, että selvittiin hengissä takaisin Bangkokiin ja sieltä taas sitten Kvajoelle. Bussimatka Chamista Kvajoelle kesti 4 tuntia. Ja sieltä sitten lähdettiin junalla, ylitettiin Kvajoen silta. Jokimaisemia Kvajoella, japanilaisten miehittäjien tämmönen museo, leirimuseo. Ja junamatka joenvartta pitkin jatkuu kohti Burman rajaa. Täysinäistä junasta oli mukava katsella joenvarsimaisemia ja jokielämää. Juna jyskyttää kohti Burmaa. Lautta-hotellia on myöskin tällä kohtaa Kvajokia. Ja niin päädyttiin pääteasemalle, josta sitten matka jatkuu busseilla eteenpäin. Tultiin lähelle tätä lauttalaituria tai venelaituria. Käytiin siinä syömässäkin. Ja niin sitten jatketaan kohti venesatamaa, jossa pitkähäntä veneet meitä odotti. Ja hurja vauhti kohti jokea ylöspäin alkoi. Vastavirtaan pitkähäntä veneet painoi totista matkaa. Norsut ja tietenkin nämä
pitkähäntä veneiden lisäksi norsut, leijonat, pitkähäntäveneet, vesiputoukset, vesipuhvelit näyttäytyivät menomatkan aikana. Ja saavuttiin vihdoin tänne meidän hotellille, lauttahotellille, keskelle viidakkoa. Viidakon ääniä. Kotiutuminen Jokihotellissa sujui aika mukavasti. Vastaanotto norsujen voimalla oli tietenkin kiva, mutta riippukeinu. Se rentouttaa jokimatkan jälkeen. Ja luo tietysti hyviä fiiliksiä. Tutustuminen luostariin ja munkkiin antoi meille uskoa ja toivoa tulevaisuudesta. Saimmehan sentään mitallit. Muheimon kylään tutustuminen, norsuihin ja pieniin lapsiin antoi jotakin semmoista uskoa siitä, että maailmassa on köyhilläkin hyvä elää. Illan vietto hotellissa sujui mukavasti. Saimme nähdä myöskin kansantansseja ja aamutuimaa sitten. Norsun ruokintaa ennen lähtöä. Ja niin sitten huiskutettiin jälleen hotellille ja paluumatka alkoi. Ja tultiin luonnonpuistoon. Ja tämä hieno vesiputous tässä luonnonpuistossa keräsi ihmisiä varmasti ympäri Thaimaata. Ja tietysti muualtakin, koska me suomalaisetkin oltiin siellä. Ja matkan varrella tietysti poikettiin kahvilla ja tämmöisessä baarissa sitä käytiin. Ja niin sitten palattiin takaisin Kvajoen sillalle, joka on taustalla tässä. Siltahan tosin pommitettiin tai rikottiin sodan jälkeen tai sodan aikana. Ja tämä ei ole se elokuvassa nähty silta, vaan se elokuvassa nähty silta on kuvattu jossakin tuolla muualla kuin täällä. Ja siinä on liittoutuneiden leirissä kaatuneiden ja kuolleiden hautausmaa. Käytiin ruukkutehtaalla, siinä savenvalajat on asialla, norsun tekijä ruukun kylkeen. Ja taitavat tytöt, jotka teki kuvia vapaalla kädellä. Ja niin palattiin hotellille, Chaamiin, ja taivas oli punainen. Ja niin päästiin oikeastaan viettämään lomaa meidän omassa rannassa ja tutustuttiin kalastajiin. Ja näitähän me syötiin taas sitten. Ja leijona lekottelee hotellin edessä rannalla. Ja vaaka asennossa altaarionnalla. Kalastajat valmistautui yöllisiin reissuihin, mutta me oltiin hieronnassa. Tai hieronta on aivan muuta kuin mitä täällä annettiin kuva. Ja siinä meidän paikallista keittiöhenkilökuntaa. Mutta sitten tuli näitä ukonilmoja lähes joka yö. Huohin 20 kilometrin päässä meistä otti meidät vastaan avosylin. Kauppapuoteineen, takseineen, polkupyörineen, kaikkien hajuineen kauppahallissa, lihatiskin hajut, kalatiskin hajut ja täytyy sanoa, että kyllä mukaan mahtui myöskin viemärihaju. Kumpiko näistä on poika?
sitten arvatkoon. Huohinissa on niin rikasta kuin köyhääkin. Tässä on tätä köyhempää. Rikkaat oli tietysti hotelleissa. Me turistit oltiin niitä rikkaita, totta kai. Näkymä hotelli Hamiltonista sekä pohjoiseen että tässä etelään. Ja köyhyyden tarkastelu jatkui. Ja siinä sitten näitä keittopaikkoja. Ja tässä on hotelli Hamiltonin johtava satamatie. Tai satamakatu, jossa oli sitten näitä baaria ympäriinsä. Lomalla vietetty viimeinen ilta kruunas tietenkin koko meidän Thaimaan reissun.